Terve. Nyt ollaankin sitten sunnuntai-aamussa täällä Pajulahden urheiluopistolla ja meidän korona-ajon toinen päivä alkaa. Kello lähestyy 9 ja tässä sitten laitetaan vielä vermeitä autoon ja edessä on tosiaan helteinen lenkki. Tämä video tosiaan tulee kertoa siitä, että pääsenkö tässä edes ajatellut kotiin asti. Mutta lähdepä seuraamaan, miten tämä meidän matka tästä etenee. Ja nyt alkaa sitten tämä paluuajo tässä. Parisen kilometriä tässä on nyt ajettu ja ihan kyllä täytyy sanoa, että eilinen ajo tuntuu jaloissa ihan sillä jo tuossakin, kun tuolla opistolla niin tuli rappusia käveltyä ylöspäin. Niin kyllä silloin, kun jalat tuntuu väsyneiltä, kun rappusia kiipeä, niin kyllä ne todennäköisesti silloin on väsyneitä. Tässä sitä 100 kilometriä reilusti on edessä taas polkemista. Ja kaunis päivä todellakin tulossa tälleen helteen. Saa nähdä, miten ukko jaksaa. Nyt on aika, loppujen lopuksi aika mukava keli tässä ajalla, kun ei tuule kauheasti vielä. Ja ilmeisesti on luvanneet itätuulta, että se olisi meillä sivutuuli, mutta saa nähdä nyt, että onko se sivu myötäinen vai vähän sivu vastainen. Mut sen tää aika näyttää. Mutta nyt on ainakin vastamäki. Se on hyvä yleensäkin, jos tämmösiä useampipäiväisiä juttuja tekee, niin ainakin alun ottaa hyvin varovasti. Ja tuossa kun lähdettiin Pajulahdesta, noustiin Nastolaan, siinä tuli aika tiukka mäki, niin mentiin todella varovasti. Nyt me ollaan tultu semmonen vajaa 9 kilometriä. Tästä kääntyy sitten tie Orimattilaan. Tässä noustaa junaradan yli tässä kohtaa, eli Lahti-Kouvola junarata jää tuossa meidän alle. Ja siinä on joku seisakekin näköjään. Jaha, ja tässä kohtaa tulee lievää nousua sitten. Nyt on semmoinen 30 kilometriä poljettu ja tuossa oli Orimattilan keskusta jäi taakse ja ei muuta kuin meidän huoltoauto oli tietysti täällä ja ei muuta kuin meidän täytyy tankata pullot täyteen vettä. Aamu on ollut ihan mukava tässä ajella. Ei ole vielä niin pahtavan kuuma kuin eilen iltapäivällä oli, mutta kyllä mä veikkaan, että tässä loppumatkasta vielä kun aurinko oikein lämmittää, niin saattaa tässä porukalla vielä hikikin tulla. Täytyy olla edespäin kuvaan tää kamera, ettei ihan niin kuin mene päin aurinkoon tää homma. Nyt tultu Levantoon ja tässä kun tullaan vanhalle Lahden tielle, tässä on jonkin verran liikennettä, mutta käännetään sitten vasemmalle ja tuossa näyttää viitta Helsinki 78 ja sitten lähdetään kohti Mäntsälää. Toista sitten mennyt ihan mukavasti. Levannosta käännettiin kohti Helsinkiä, niin toi tuuli muuttui vähän tämmöiseksi sivun vastaiseksi. Ehkä se tästä taas sitten rupeaa rasittamaan vielä enemmän. Mutta ehkä tuossa sitten pysähdytään myöskin Mäntsälässä. Katsotaan. Nyt alkaa olla 50 poljettu ja Mäntsälää on vielä jonkin verran matkaa. Ihan mukavasti. Tää on aika yllättävää, että miten tää päivä on mennyt. Onko se niin, että me otettu vähän rauhallisemmin vai mikä se on? Vai onko se vaan, että alkaa pikkuhiljaa tottua tähän harjoittelemaan? Ollaan nyt päästy tänne juustoporttiin sitten tänä sunnuntaipäivänä ja 56 kilometriä takana. Ja yllättävän kevyesti on tämä matka mennyt, täytyy sanoa, että on se varmaan osa syy siinä, että on ollut tuommoinen ehkä sivumyötäinen tuo tuuli. Ja tuossa kun Levannosta sitten lähdettiin tänne Mäntsälän päin tulemaan, niin ehkä se pikkasen oli vastainen myöskin. Ei tässä kannata vielä kuitenkaan kauheasti kehuskella, että matkaahan tästä on vielä kotia. Mutta kuitenkin niin tässä juodaan kahvit ja taas se matka jatkuu sitten siitä eteenpäin. Tässä kun ollaan tässä juustoportilla, niin mä oon saanut nyt uuden nimityksen, eli YouTube. En tiedä mistähän tämmönen nimitys YouTube mulle nyt sitten on keksitty. Nyt sitten jätettiin tosiaan tää Mäntsälä juustoportti taakse ja
kurvataan sitten tuohon niin kuin Mäntsälän keskustaan päin ja sieltä sitten kohti Hirvihaaraa. Ja Helsinki 66 lukee tossa. On Mäntsälä mielessä ja nyt ollaan Mäntsälässä. Hieno juttu. Taas tulee liikennevalot, täytyy pysähtyä. Taas tässä liikennevaloissa Mäntsälässä. Tässä on aika useat liikennevalot ja kyllä näitä on varmaan sitten noudatettava. Näytätte vähän mallia myöskin, kuinka sääntöjä noudatetaan. Reilu 10 tultu tuolta juustoportista ja tullaan tähän Soukkion risteykseen, eli tuolla on toi hiihtokeskus oikealla. Kellokoskelle 14 kilometriä, mutta tämä tie ei ole kaikkein parasta tässä kyllä. Kuoppaa ja vaikka mitä. Eli kyllä tässä saa olla täällä Kellokosken tiellä aika tarkkana. Mutta ei se mitään, mennään eteenpäin. Nyt alkaa olla 70 kilsaa mittarissa ja ihan hyvin tässä on mennyt matka. Tää on pikkasen tosiaan, niin kuin tässä on moneen kertaan todennut, niin tää tie vähän huonossa kunnossa. Ehkä tän reissun huonoin pätkä varmaan tuolta Mäntsälästä Kellokoskelle. Nyt kun ollaan tultu jo iltapäivän puolelle, niin kyllä tässä huomaa, että lämpötila alkaa nousemaan, vaikka taivaalle onkin kertynyt jo jonkin verran pilviä. En tiedä, tuleeko vielä sadekin. Mutta kyllä me jaksetaan. Kellokoskelle ylitetään tuossa linjatie ja linjatien jälkeen tulee tuolla edessä tällainen hiekkatieosuus, joka pitää, tai tietyä osuus itse asiassa. Täytyy mennä läpi. Suoraan vaan! Nyt jäi sitten Kellokoski ja se sorapätkä taakse ja lähdetään kohti järven päätä menemään tässä. Ihan mukava, vaikka lämpötila koko aika kohoaa tässä iltapäivän kuluessa. Näin se vaan matka on edennyt. Että nyt on 25 kilometriä tultu tänään ja tullaan nyt juuri järvenpäähän. Tuossa on niin kilometri toista vähän järvenpään keskustaa, mutta tässä kävelyliikenteen väylällä mennään. Mulla on aika lyhyt matka enää kotiin ja onpa varmaan selvinnyt tämän pyöräretken, sitten ainakin tuntuu siltä. Ollaan liikennevalossa jäkessä. Päästään tuosta niinku tonne. Eli lähdetään tohon suuntaan. No niin, nyt ei ole enää kuin pari kilometriä mulla enää tästä kotia matkaa. Yllättävän hyvinhän tää matka on tänään sujunut. Mä vähän eilen pelkäsin, että näinkö sitä jaksaa. Tässä iltapäivällä tietysti tää helle on kyllä noussut. Aamulla oli ihan mukava lähteä liikenteeseen. No niin, nyt on tämän päivän polkemiset poljettu ja tässä meidän nurkilla vielä saatiin Hannulta nämä mun kassit. Ja täytyy sanoa, että oli todella hieno päivä tänään. Tällainen oli sitten tämä kahden päivän korona-ajo mun osalta ja tämä toinen päiväkin meni oikein mukavasti. Ensi viikolla sitten onkin toiset videot, uudet aiheet. Ei muuta kuin nähdään silloin. Pysyppä kanavalla. Moikka moi!